Miesten Superpesiksen toinen finaali. Joensuun mailla vastaa Sotkamon Jymy Joensuun mailalle. Jaksoi 1-0. Aloitetaan Jymyn parhaana palkittu tänään Antti Korhonen. Ensimmäisen jakson loppuun saitte vielä momentumia. Näytti kyllä vahvasti siltä, että kääntyy jakso teille. Ja toisella jaksolla sitten puolestaan Joensuun mailla ulkokenttä piti kyllä vahvasti teidän hyökkäykset aisoissa. Ei tällä kertaa toivottua tasoitusta, kommentit matsista. Joo, näin se meni, että eka jaksona oli se loppu parhaalla mahdollisella tavalla alkoi, että niillä oli kunnolla, mutta pitäisi siitä meidän 13 jonkun lyön juoksua, eli ei tällä kertaa sitten lyöty, niin nyt hävittiin tällaista. Nyt on tiukka paikka eessä huomenna kotikentällä. Onko siihen niin kuin, minkä näköistä miekanterotusta yöaikana luvassa Jymyltä? Ei, otetaan pallot kiinni ja heitetään kovasti, niin tulee paloja ja se riittää. Kysymyksiä Antille. Kiitoksia. Tsemppiä huomiseen. Jatketaan Tumen kanssa. Tume, hieman viime sunnuntain ilotulituksen jälkeen niin vähän verkkasempi alku tuohon ensimmäisellä jaksolla. Tai voisin sanoa näin, että Jymy oli huomattavan paljon kovempi kuin viikko sitten. Teillä kumminkin loistava tauolta tulo ja sen jälkeen niin esitys tuossa toisella jaksolla. Kommentit matsista. No joo, juurikin niin, että Jymy oli kyllä paljon parempi viime pelissä ja ei me kyllä oletettukaan, että tänään niin kuin helpolla päästään ja tämmösiä ne on ja kuuluukin olla nämä finaalit, että ne on juoksun pelejä. Ensimmäinen jakso oli pikkusen ehkä, valmistautuminen oli hyvä ja ihan normaali, ei siinä mitään, mutta pikkusen jäi niin kuin piippuu siinä ja Toisen jakson tulo oli niin kuin hyvä, joka sitten kantoi jakson voittoon, mutta on siinä parannettavaa. Paljon tapahtui niin kuin kaikenlaista tuossa sisäpelissä, ettei saatu niin kuin jatkumoa ja semmoista toisen jaksonakin, että parannetaan huomiselle. Otetaan pieni aikamatkustus taaksepäin tuohon ensimmäiseen vuoroparin toisella jaksolla, sillä Kuosaa juoksuttelit menemään kenttää ympäri. Se oli eritoten se ensin se koukkunäppi, mutta oliko jo sitä ennen päätetty, että jos se onnistuu, niin lähtee muuten ylitys toisellakin? No ei ollut, että eihän sitä tiedä minkälaista kuviota tulee ja siinä jonkunlainen aivopiirro tuli ja päätin kokeilla ja tällä kertaa onnistui. Hyvä niin. Kysymyksiä Tumelle. Kiitoksia. Semia huomiseen. Jani, terotitte selkeästi miekkaa viime sunnuntain esityksen jälkeen tähän näin. Ja se oli niin lähellä, että olisi tullut se ensimmäinen jaksovoitto, kuka tietää mitä sitten olisi tapahtunut tässä pelissä. Mutta vain kaksi juoksua eroa tänään Joensuun mailla hyväksi, mutta kuitenkin se kaksi juoksua. Kommentit matsi. No kyllä me tänään osoitettiin se, että ollaan finaalin arvoinen joukkue ja pelattiin siinä erittäin hyvää ulkopeliä pitkään aikaa ja muutama pieni virhe sinne vielä sattui, jota on tullut ja näissä peleissä sitten näkyy. Mitä nämä virheet oli? No siinä oli vähän kiinniottovirheet ja vaikka tuon Tuomaksen niin nostonäppi, niin kyllähän sieltä pitää tulla vastaan. Sitten huomista kohti, onko resepti sama kuin tänään ja siihen vielä viimeiset särmät vai meinaisitko keksiä vielä jotakin uutta? Tai onko teille jos yhtä paljon parannetaan, niin kun parannettiin edellistä ottelusta tähän peliin, niin lopputulos on aika varma siinä. Kysymyksiä Janin. Kiitos. Junni, onneksi olkoon toisesta voitosta tähän sarjaan. Se oli teiltä hyvä esitys ja ainakin tuo ensimmäisen jakson viimeinen ulkovuoro, vaikka sinne pääskin Piipon nimeltä, niin kunnarit teidän kentästä lävitte, mutta sen jälkeen loistava osoitus, että selkärankkaa on. Ja sitten toinen jakso, ehjä ja voittava suoritus. Kommentit matsista. Joo, sanotaanko, että kierroksia oli ainakin kiitettävästi, että ehkä sitä olisi voinut pikkasen säädintä säätää vielä niin kuin takaisinkin päin. Saatiin keulaa vielä heiltä hyvin kiinni siitä ja ulkopeli muutenkin sellaista, että pikkasen niin kuin ne muutamat helpot virheet, kun sieltä lähtee pois, niin se
on niin kuin, ennustaa kyllä hyvää huomiselle, mutta että sisällä pystytään parantamaan, siellä oli sellaisia hetkiä, että tehtiin vähän perättäisiä paloja, pikkasen oli pää kainalossa ja puskettiin niin kuin tiiliseinään ja koko ajan kun toistetaan niitä asioita, joita pitää siinä toistaa heidän kenttään vastaan, niin sitten se varmaan niin kuin riittävästi tuo tilanteita. Että pelasivat totta kai tosi paljon paremmin kuin viimeksi ja se tietysti tiedettiin. Ja mikä on niin kuin kiva, niin tuohon jäi semmoisia konkreettisia asioita, joita voidaan, mihin voidaan tarttua ja mennä niin kuin niiden kautta huomiselle. Että niitä kyllä parantamalla niin tulos on hyvä, mutta että työ pitää taas tehdä ja niiden asioiden kautta kun mennään, niin olo on ihan luottavainen. Kysymyksiä Junnille. Kiitos.